Niin, hyvää iltaa taas, hyvät katsojat. No, ja tässä aluksi haluaisin alustaa sellaisen keskustelun aiheen, että eikö se ole vähän niin, että ihmisillä pitäisi olla aina tai sanotaan ainakin mahdollisimman usein sellaista kivaa ja mahdollisimman hauskaa siis. Joo, kyllä se niin on. Varmaan. Näin se on. Tai on vai? Aha, hyvä. No sinne sitä taas ollaan sitten. Että missä sitä ollaan? Tässä. Nimenomaan tässä. Mekin ollaan tässä tekemässä hauskaa kotimaista viihdeohjelmaa. Ja kuten hyvin tiedetään, niin nämä nyt eivät ole mitään erityisen hauskoja. No eipä kyllä, no eipä. Ei näköjään. Tässä joo, mekin vaan istutaan ja valitetaan, että miten ikäviä nämä viihdeohjelmat on, eikä tehdä asian eteen yhtään mitään. Niin, just. Ja mulla on semmoinen tunne, että mikäli äkkiä ei rupea jotakin tapahtumaan, niin tämä on vaan huononee entisestään. Niin, voi se olla. Niin tässä me ollaan jo istuskeltu minuutti. Eikä vielä sanottu järjehäivääkään. No en mä tarkoita, että mitään järkeä pitäisi puhua. Eihän järki sinänsä mitään hauskaa ole, mutta ihmettelen mä vaan kyllä. Niin, että mitä ihmettelet? No sitä, että kohta on mennyt jo 2 minuuttia. Ja takanpa, että ei ole katselijan suupielessä vielä minkäänlainen hymyn häive käynyt. Niin, että tätä me tehdään kohta maailmanennätys ajanveto-ohjelmien tylsyydessä. No toisaalta on se niinkin, että mieluummin sitä kattelee siis oma tekemään huonoa viihdeohjelmaa kuin muiden tekemää. Ai miten niin? No siinä on tää muhkea taloudellinen korvaus, joka astuu kuvioihin. Niin, no siinä mielessä joo, todellakin. Nimittäin se on erittäin hauska, kun heti ohjelman jälkeen kävelee vaan suoraan kassan kautta ja sulla on taskut täyteen. Se tulee niinku iloiseksi siitä, että muistaa tehneensä se huono viihdeohjelma. Joo, se on kyllä totta. Niin, eikö se ole? Et on näissä viihdeohjelman tekemisissä jotain hauskaakin. Joo, no se on kiva, että heillä siis niinku löytää joka asiasta tommosen hauskan puolen. Ehkäpä te juuri sen takia oletkin tämmösiä viihteentekijöitä, että aina siis löytyy hauskaa siihen joka asia. Se on elämän asenne. Niin, joo, mutta eipä silti, jos haluan munata tämän fiilingin tässä, niin haluaisin sanoa, että kyllä meillä olisi yksi hauskakin juttu. Ai mikä? No se on kyllä lähinnäkin vaan niinku hauska meille, eikä niinkään katselijoille, että no ei se mitään, ei se mitään. Kyllä minä katselijoiden kohtalon kestän, kunhan vaan itsellä on kiva. Ahaa, no hyvä. Nimittäin hommahan niin, että monet ihmiset rupeaa niinku dietille. Ne rupeaa yhtä mittaa dietille. Sitten niillä on nälkä ja sitten niitä harmittaa ja niitä kelluttaa ja elämä ei maistu millekään ja koko ajan kelluttaa. Mutta tehdäänpä, että me kokonaan päinvastoin. Ruvetaan lihoituskuurille. Tää? Ruvetaan lihoituskuurille. Menetään siis napaan koko ajan niin paljon kuin sopii, niin siinä on pakko olla hauskaa koko ajan. Hei. No. Tuohan on kuninkaallinen idea. Se sopii mulle. Oikein sopii hyvin. Mullekin. Sopii. Minä nimittäin mistään kärsin niin paljon kuin dietistä. Joo. Sama täällä. Ja sama täällä. No. Ja todellakin siis syödään niin paljon kuin sopii. Ja sovitaan vielä näin, että lyödään tonnista vetoa, että kukaan liho ennäksi 10 kiloa. Kiinni. Ja sitten mennään vaakalle, että tiedetään paljonko kukin painaa. Joo, mutta sitä ennen, hei pojat, jos tässä saan heti aluksi jo tarjota pienen tuollaisen välipalan, että päästään heti asiaan tässä. Niin. Tässä kuurissa. No niin, sitten vaan, olkaa hyvä. Missä se leipä on? Mikä leipä? Leipä. Tässä on vaan vasta voi. Kuule, nyt ei työdä enää ollenkaan semmoista pelipelisapuskaa kuin leipää. Nyt kun vedetään vaan tätä voita. Niinpäs vedetäänkin. Joo. Tämähän on herkullista. No niin on. Todella herkullista. Niin. En ole muuten koskaan tullut ajatella, että leipähän tavallaan vaan pelkästään niinku täyttää mahan. Eihän se sillä niinkään lihota. Ai vaan sitä myös tarvitaan. Tälleen sopii voita paljon enemmän kuin ei pane mitään siis mitään turhia aineita. No se on ihan totta. Niin, mutta onks tässä kaikki voi vai onks pöydän alla vielä lisää? Niin, just meinaa kun makuun pääsee, niin ei vittis millään heti hellittää. Sitten vaan. Minä tarjoan tämän 1 kilon sitten. Kiitos. No, tästä ilos muuttuu.